Terve. Jamaan kanssa nyt taaplattu 1,5 vuotta. Noin ja hetkinen. No syksyllä tulee niinkö lokakuussa 2 vuotta. Tyytyväinen olen kyllä ollut. 28 renkaat. Eessä ja takana samaan levyiset. Tuon boksi laitoin. Siihen edellinen omistaja oli laittanut valot ja vinssit eteen ja taakse. Ja tuon boksin me siihen laitoin ja sitten kettingit ostin pienempiin renkaisiin, tai niin vakioihin, mutta emme ole sitten niitä vielä pannut alle kertaa. Hirviä on vetty muutamia ja ajettu maastossa muutenkin. Ja tuo lukkohomma on kyllä niin pätevä, että kun se laittaa, niin ei ole vielä vinssille paljon tarvinnut mennä. Syylärin ja putsarin kohotussarja kiinnostaisi. Ja puskulevy ehkä talveksi. Nyt on ajettu vähän reilu 200 tuntia ja 82 oli ajettu, niin 120-130 tuntia mulla on nyt sillä ajellut. Tyytyväinen. Vasta pesin eilisen rymyreissun jälkeen. Hyvin se menee ja vahaa pesuun oikein, niin kiiltelee ja pysyy sitä puhtaampana. Joku nanosysteemi siihen. Ei kai siinä sen kummempata. Hyvä vehe. Suosittelen. Jolla ei ole, niin ostakaa ihme.